Osta ja raaputa Veikkauksen Extra Casino. Päävoitto on nyt 50 000 euroa ja niitä on jaossa peräti 20 kappaletta. Hae oma Extra Casino lähimmältä arpamyyjältä ja anna arpan yllättää. Uudessa Latsissa on puhtaan kupin takuu. Ottakaa me selvää, mitä Lats pitää tästä uudistuksesta. Tämähän on tällä selvä. Maukkaampaa kuin koskaan. Uusi Lats. Puhdas kuppi. Kissan kiitos. Unelmoitko autosta, joka mukautuu helposti yllättäviinkin tilanteisiin? Me teemme sen sinulle. Opel Zafira ja 7 hengen Flex-istuinjärjestelmä. Pysy viileänä myös kesällä. Kysy uutta Cool-tarjouspakettia. Opel. Fresh thinking. Better cars. Osoitteessa autotalli.com näet kattavan valikoiman maamme johtavien autoliikkeiden vaihtoautoja. Autotallista löydät kätevästi juuri sinulle sopivan vaihtoauton. Autotalli.com. Kattavaa apua autokuumeeseen. Pikarahtina, kiitos. Näin käy. Rahtin kulku käterin matka. Huolto se on päterin. No niin. Pitäkää homma luittaa. Matkahuollon rahtipalvelu. Ja aika on ystäväsi.